evästellään, vaikka nähdään vastakin. Maailmalla tuuli käy, yhtä voimakas kuin voima silmissäs. Raju ilmaa, mä en pysty karkoittamaan. Hyvät päivät, sinä itse paistamaan saat. Lähdetkö kauas? Meetkö niin pitkälle kuin kotoas vain voit, kuinka sun käy? Ihminen nauras, vielä sun itku soisin korvissani soi. Ja vaikka joskus vaarallinen, on matka silti ihmeellinen mahdollisuus. Hyvää kevättä kaikille.